Tervetuloa taas tonne Aasoftajan keksintöpajalle, missä toisen romu on toisen mopon viritysosa. Nyt on tämä mun erikois S-kiihdytysmopo jo hyvin lähellä valaamista ja mulla on tuo moottori tuossa rungossa ja kaikki lisävarusteet on paikalla. Nyt tässähän kävi niin, että mulla jäi vähän niin kuin tämä mopo-alustan tekeminen kesken, kun alkoin tekemään tuota sylinteriä. Ja mä oon tässä hirveällä kiireellä tehnyt sitten tätä alustaa loppuun ja mä en oo kuvannut siitä, en oo ehtinyt kuvata siitä kaikkia, niin mäpä nyt en kerro, että mitä mä oon tehnyt tähän mopo-alustaan. Eli mä tein tällaiset jalkatappirungot semmosesta vanhasta terassituolista ja sitten mä valloin tämmöset jalkatapit. Näistä tuli tarkoituksella tämmöset kunnon isot, että siinä varmasti pysyy jalat kyyvissä, kun siinä on niin hankalaa se ajo-asento muuten. Sitten täällä on vaihteensiirtomekanismi, joka on erittäin viimeistelemätön. Tämän tekeminen ei meinannut onnistua millään. Ensimmäinen versio ei toiminut sinne päinkään ja tää piti tehdä 3 kertaa uusiksi. Ja nyt se toimii kohtuu hyvin. Vaihteet vaihtuu, mutta siinä on se ongelma, että se ei tunnu jalassa kovinkaan mukavalta. Sitä pitäisi vielä hienosäätää jotenkin. No, nyt tästä moposta puuttuu vielä jäähdytysnesteletkua tuonne ja sitten sähköt pitäisi kytkeä ja sitten puuttuu vielä yksi iso juttu, nimittäin pakoputki. Eli mulla ei ole tähän mitään pakoputkia. Ja aluksi mä meinasin, että mä pilikon tähän jonkun vanhan putken. Ei mulla oikein ole sopivaa, sitten tulisi aivan hirviän näköinen, jos silleen tekisi. Ja ei se olisi tehojenkaan kannalta hyvää, niin mä nyt yritän hullun raivolla vielä tehdä uuden pakoputken, että tässä on vielä muutama päivä aikaa ennen niitä kiihytyspäiviä. Niin. Joo, eli tässä mulla on nämä pakoputken mitat ja mitoituksesta sen verran, että kierroksia pitäisi olla, tai huipputehon kierrosluku 14 000 ja tehoja pitäisi tulla vähintäänkin riittävästi, mutta katsotaan kuinka käy. Tämä nyt on tällainen aika nopeasti suunniteltu putki Plier Exhaustin kaavoilla. Nyt mä ajattelin, että mä teen tämän alakuosan pullistamalla ja sitten nämä 2 tämän keskikohan ja vastakartion teen palasista. Niin ja nyt mä laskin, että tää alkukäärän pituus on 39 senttiä tuohon asti. Ja sitten minä käytän tähän pullistettuun putken tekkoon tämmöstä tekniikkaa, että mä otan tällaisen rautalangan ensin. Ja sitten tämä on nyt se 39 senttiä pitkä. No sitten mennään tänne mopon viereen ja aletaan sovittaa tätä ja taivuttelen tätä rautalankaa silleen, miten se alakokäärän pitäisi mennä täällä. Joo, eli nyt on taivutettu tämä lanka se alakokäärän muotoiseksi. Eli tämä on vähän niin kuin se putken ruoto. Joo, ja nyt mä teippasin 2 paperia yhteen ja sitten mä merkitsin tuohon nämä rautalangan alaku- ja loppupää ja sitten myös tänne pari merkkiä, että mistä se kulkee. Ja nyt siinä pullistushommassa tapahtuu semmonen, että tämä mutka tiukkenee, niin nyt pitää tehdä semmonen hyvin epätieteellinen operaatio, eli jonkun verran loiventaa tätä kulumaa. Siihen on hyvin vaikea sanoa mitään tarkkaa astemäärää, varsinkin kun tällaisesta mutkasta sitä astemäärää on hankala mitata. Se kyllä kannattaisi kehittää joku mittamenetelmä siihen, että paljonko sitä loivennetaan, koska muuten siinä ei oikein voi tapahtua kehitystä, että saisi se arvio lähelle oikein. Mutta minä nyt tästä pikkusen näin taivutaan auki tätä. No ja
Nyt kun mä piirsin nämä alkuperäiset merkit tänne, niin nyt mä näen tästä, että kuinka paljon mä loivensin sitä. Tuo näyttäisi suunnilleen hyvältä. Ja otetaanpa nyt tämmönen mitta-arvo, että kun on tämän tyyppinen mutka, niin se on niin 5 senttiä tuolta päästä auki. Voi sitten jälkeenpäin katsoa, että oliko se liian vähän vai liikaa. Joo, nyt mä piirsin tähän tämä taivutetun langan mukaisen viivan ja sitten mä piirsin sentin välein mittamerkkejä tohon. Tämä nyt ei ole täysin tarkkaa, koska tämä viiva on käyrä ja mä mittasin semmosia suoria pykäliä, niin siihen tulee väkisinkin virhettä. Ja täällä päässä se oli jo sentin pielessä se mitta, mutta mä sitten vähän kompensoin sitä mututuntumalla tänne välille. Sitten seuraavaksi pitää alkaa merkkaamaan noita halkaisia kohtia tuohon viivalle. Eli täällä kun tää putken halkasia on jossain kohdassa on joku, niin sitä vastaa sitten tämmönen kehämitan puolikas. Eli tähän merkitään nämä kehämitan puolikkaat tähän viivalle. Joo, eli nyt mä piirsin nämä halakasiat tonne oikeisiin kohtiin ja sitten harpilla suurpiirteisesti piirsin nämä reunaviivat sillä, että se näyttää suunnilleen siltä, että se laajenee kummallakin puolella yhtä paljon. Ei ole kovin tieteellistä. Ja seuraavaksi leikataan tämä tästä pois. Joo, nyt mulla on tässä peltiä ja tänne mallin päähän piti tehdä tämmöset lisäkkeet. Koska muuten, jos se olisi tästä suoraan vaan, niin se ei mitenkään voisi pullistua. Että siihen pitää jättää semmonen vara, että se loppuu sitten tänne. Mulla on semmonen paineilmaleikkuri tohon pellin leikkaamiseen, mutta mä käytän silti noita saksia, kun niillä saa tarkemmin seurattua viivan reunaa ja se leikkuri tekee sellaista hirveätä silippua. Peltisakset toimii kyllä hyvin, mutta pitää olla kahteen suuntaan kaartuvat sakset. Joskus mä en tiennyt sitä ja yritin yhdillä saksilla ja eihän sitten tullut oikein mitään. Joo, nyt olisi leikattu nämä palaset ja suoristettu jossain määrin ja nyt sitten hitsataan nämä väliaikaisesti yhteen ja ajetaan tää reuna tasaiseksi. Joo, ja sitten seuraavaksi pitää kääntää tämä reuna. On tässä tämmönen putkenpätkä, niin mä paukuttelen tuota vasten pyöriäksi tuon reunan.
Niin, nyt näihin on paukutettu tommonen reuna. Ja tuo pitää tehdä sen takia, että muuta se ei oikein pullistu siitä sauman juuresta. Että siihen jäisi semmonen tosi ruma sauma ilman tuota pyöristystä. Nyt sitten hitsataan nämä yhteen. Tässä hitsauksen alussa aina tuntuu, että nuo puolikkaat ei sovi millään yhteen ja niitä pitää sitten vasaroja ja monta kertaa hitsata uudestaan kiinni. Kyllä se siitä sitten lähtee, kun alkaa vaan hitsaamaan ja sitä mukaan paukuttelee tuota saumaa kiinni. Ja tarkkuus auttaa huomattavasti, että mielellään 0 ilmarako siinä peltien välissä, niin silloin sitten saamasta tulee helpommin tiivis. No niin, nyt olisi hitsattu nämä puolikkaat ja onnistui kyllä tosi hyvin tuolla tikillä, että on se kyllä aivan eri peli tämmösen ohuen pellin hitsaamiseen. Että mä oon tosiaan 0.75 peltiä. Sitten tässä on painepesuri adapteri, minkä mä oon tehnyt joskus varmaan 2013, joskus lukioikäisenä, kun tein ensimmäisiä itse tehtyjä tehareita. Silloin olisin kyllä antanut toisen kiveksen tuosta tikistä. Tuosta vähän näkeekin millaista se hitsaaminen on silloin ollut kaasuttamalla mikillä. Joo, sitten siinä ei joskus liittää tämä painepesuri ja pölläyttää painetta sisällä. Joo, eli se on tuolla lailla kiinni tuo pesuri. Nyt tämä pullisti on pelkällä vesijohtoveen paineella noin paljon. Kyllä se näköjään vuotaa. Mä luulin, että se mun saumat olisi täydellisiä. No, lyönpä nyt pesuri käyntiin. Joo, semmonen tuli siitä ja nämä päädyt jäi tämmöisiksi soikeiksi. Mutta muuten on kyllä yllättävänkin hyvin tuli. Nuo pitää sitten naputella pyöriäksi nuo päät. Joo, nyt mä oon jonkun verran työstänyt tätä ja mä hitsasin tähän päähän tommoseen holkiin. Nyt se menee tonne ja kyllähän siinä kävi niin, että se mutka tiukkeni enemmän mitä mä ootin. Se oli aluksi vielä pahempi, mutta mä hitsasin tuo holkin tolleen vähän kulumaan, niin se vähän korjaa sitä. Ja pitää tehdä se keskilieriö ja vastakartio. Se justiin menee siihen, että se ei osu tuohon moottoriin. Ja tästä nyt nähdään, että kuinka paljon tää tiukkeni tämä mutka. Eli se ei riittänyt mihinkään se määrä, mitä mä taivutin sitä auki silloin alussa. Vielä varmaan tuplasti enemmän siitä olisi pitänyt taivuttaa sitä. No niin, tässä mulla on se vastakartion piirustukset ja tämä on nyt tehty sellaisella koneelayout-ohjelmalla ja se ei mahu yhdelle paperille, mutta se ohjelma osaa jakaa sen 2 osaan. Eli mun pitää leikata nuo tuosta ja sitten yhdistää.
Joo, eli nyt olisi tämä putki valmis. Tuohon väliin piti tehdä tommonen lyhyt jatkopala, kun mä halakasin, että ei sopinut yhteen. Ja tuohon meni tosi kauan ylimääräistä aikaa, mutta onnistui kumminkin. Ja saumusta tuli kyllä hyvät. Ja on tää alakukärki kyllä melko nätti. Aika pieni putki, mutta niin sen pitää ollakin kovakiertoisessa koneessa. Tai siis lyhyt. Saattaa olla, että tämä saisi olla vielä paksumpi. Tuossa on jousikiinnikkeet. Sinne se asettuu. Sitten mä kiinnitin tähän tämä äänenvaimentimen. Tämä on jonkun kiiveiskootterin äänenvaimen, niin aika rujossa kunnossa, kun mä oon tätä niin monessa virimapossa käyttänyt. Sitten tähän väliin pitäisi nyt keksiä kumiilit, kun nyt olisi putki paikalla ja äänenvaimen niin kytketty. Mutta nyt ei ole periaatteessa enää muuta kuin sähköjen kytkeminen. En meinaa itsekään uskoa todeksi, että mä saan tämän putken tehtyä. Kaiken sen työn jälkeen se tuntui vihoviimeiseltä ja epätoivolta, että vielä pakoputki pitäisi saada tehtyä. Yhteensä 2 päivää meni tämän tekemisessä. Kyllä se varmaan kohta lähtee tykittämään. Ja tässä olikin tämä video tällä kertaa ja seuraavassa videossa suoritetaan käynnistys ja koeajo ja sitten ajetaan siellä PV-formin vauhtipäivillä. Kiitoksia paljon katsomisesta ja se on moro.